Siitähän se oikominen alakasi. Sain takakontti auki. Oli sokaat vääntynyt sillä, että rälläkällä piti molemmat katkoa. Ja muistelin väärin, nyt oli näköjään tullut ostotarjousmäärät jokkisnetti. Sanoin tossa, että 15 muuta tarjousta meidän lisäksi, niin se olikin 29 tarjousta yhteensä. Että 11 oli meillä niistä, että 18 muuta. Et kerrankin kävi edes jonkunnäköinen tuuri. Ehkä. Kai tää nyt sen verran hyvää pitäisi olla, että se oli hyvä tuuri. Mutta ei siinä, ruvetaan tunkkailemaan vähän konttia ja suoremmaksi potkimaan ovi. Tunti myöhemmin, niin eka nurkka alkaisi olemaan lähestulkoon muodossa. On aika pahasti tää kylyki kyllä ajettu. Tää on vähän hankala oiko, kun ei oikein pääse tuonne käsiksi. Joutuu laittaa jonkun taljasysteemin siihen, että ruvetaan ulospäin vetämään sitä, kun siinä on tommonen hemmetin kotelorakenne. Niin sinne ei oikein mahu mikään. Täytyy hitsata siihen latta ja ruveta nyppimään sitä ulos. Sama homma tohon etupuolelle. Siihen kanssa täytyy kehitellä joku vetosysteemi. Sinne nyt pääsee sisältä vähän käsiksi. Mutta on niin jyrkästi taittunut, että jos tuosta lähdetään suoraan painamaan, niin se tekee vaan vekin siihen. Niin täytyy vetää ulos ja tosta taaksepäin samalla. Ja sitten tuolta sisäpuolelta painaa ulospäin. Eiköhän se sieltä ala tulemaan. Täytyy joku ransittiin tai puuhun tai johonkin sitoa kiinni ja ruveta nyppimään sitä, mutta se on jonkun toisen päivän homma kyllä. Tänään ei viiti enempiä riehua, että jos saisi tämän takanurkan tästä suurin piirtein tolokkuun, niin se riittäisi tälle päivää. Vähän tuli vielä kuskin puolta nypittyy suoremmaksi, se tuli kyllä kevyesti. Siellä oli tuolla kontissa tommonen lisäpainon tuki, niin sieltä oli hyvä tunkkailla. Runkoaisa siitä oli. Se oli jossain tossa kohtaa vääntyneenä. Kuten näkyy nuo pellit kaikki sisässä, niin sitä sai vähän tuolta venytellä, että sen saisi lähelle edes omaa muotoa. Takapelti nyt on. Sitä täytyy ruveta hitsailemaan ennen kuin saa oijottua. Se on niin lerppaa, että ei hyödytä mitään painella tai vasaroja, kun se antaa periksi joka suuntaan. Kyllä siitä pikkuhiljaa hyvää tulee. Ei olisi enää kuin pahimmat edessä. Tämä nyt saa olla tältä päivää tässä ja jatketaan varmaan keskiviikkona seuraavan kerran. Huomenna on sen verran menoja, että ei kerkeä tähän syventyä. Viikkoneesta mulle yksi Volvon kansi ja vähän romurenkaita käyvä valkkaamassa, mitkä laitetaan romutukseen. Siinäpä menee huominen päivä. Mutta jatketaan siitä. Voi jotain oppelia.
Talja on Ransitissa kiinni ja koritunkilla tuolta ja vastapuoli on sidottu Skodaan kiinni. Vähän meinaa olla lujassa toi. Toipahan nurkka. Täällä on varsi löysi. Oppeli oikominen jatkuu. Syyläri tuli otettua tuosta pois edestä, että saa vähän tuota runkoaisojen päitä oikastua. Vähän on pahemmin mennyt tuo keula, mitä äkkisilmäyksellä silloin katoin, mutta eiköhän siitä saa ihan kohtalainen kapistus. Että oi, jotain nyt tunkilla ensin, ja jos ei tunkilla rupea oikeenemaan, niin puretaan enemmän ja ruvetaan nyppimään. Tossa se näkyy se pahin, mistä se on nitkahtanut tuo ihan aisan pää. Ne nyt ei ole hirveän pahat, mutta no pellit on niin rutussa, että varmaan joutuu jotakin vähän aukomaan rälläkällä, että saa tarpeeksi vedeltyä tuolta. Suht siisti se saisi kuitenkin olla. Toisillehan kelepaisi, kun vähän pintapuolisesti oikosin, mutta itse tykkää, että se olisi sentään auton näköinen. Mut viritellään tunkkia ja katsotaan, mitä siinä tapahtuu. Tuossa nyt on onneksi vähän se laitettu tuommoista RHS-palakkia tuonne keulaan. Niin sitä saa vähän paineltua muotoonsa, niin nuo pellitkin tuurilla asettuu johonkin kohtaan. Että se on tuo linja. Konepelti pitäisi tulla tuohon uraan, niin se tällä hetkellä tulee jonnekin tänne, että se on 5 senttiä varmaan tuo koko nurkka sisässä pituudeltaan. Mut viritellään siihen laitteet ja ruvetaan pumppailemaan. Se pikkuhiljaa oikeenee. Vielä siinä on tekemistä aika paljon. Vähän kaasupolkimeen modausta. Se oli originelli, oli heitetty niin alas tohon telineeseen. Se tuli tohon noin ja poli lähti tosta ja polkimessa on 50-50 vipusuhde. Oli ainakin ja on vieläkin. En oo sitä vielä muokannut. Mut koko telineen tein käytännössä uusiksi. Sekä poliin tulee nousemaan arviolta 5 senttiä ylemmäs.
Se oli käytännössä tossa ja pedaalipinta oli suoremmassa, tai tuo tanko oli täysin suora. Niin mulla oli pedaali, leikitään, että se oli tuossa oikealla paikalla, niin tossa. Niin sä painoit tällä kohdalla jalalla sitä pedaalia, kun se oli niin matalalla. No sehän tietää kaikki, että mitä siitä tapahtuu, että ei ole minkäännäköistä tuntoa, kun se on niin jäykkä. Ja se on semmonen on-offimainen. Niin nyt mä nostin sitä 5 senttiä ylemmäs tuolla uudella telineellä ja se toimii täysin tota, mihin mä laitan kamera. Logot nyt siinä se väliaikaisesti kamera, niin se toimii ihan. Kaikki jouset palauttaa sen niinku originelli ja lukitukset on siinä jousien kanssa ja ihan varmuuden vuoksi on sitten tommonen pikku heppi tuossa päässä, että se ei pääse, mikäli nuo peltilipareet antautuu tuosta, niin se ei pääse läpi uimaan tuosta mutterista. Ei jää mihinkään nalkkiinsa. Semmonen laitetaan paikalleen se ja testataan ja säädetään kaasuvairi oikein pituiseksi. Jos se ei ole hyvä se vipusuhde vieläkään, niin sitten muokataan vaan sitä tätä tapin paikkaa. Otetaan irti ja siirretään jompaan kumpaan suuntaan sitä, että se on aika lailla akselin keskellä toi tällä hetkellä, että se on se 50-50 hyvin lähellä. Laitetaan paikalle ja testataan. Keulakin alkaa muodostumaan jotenkuten muotoonsa. Siellä nyt on jonkunnäköistä palasta laitettu runkoaisaan, vähän sidottu kiinni tuota nurkkaa, että se ei ihan lepata tuulessa. Sehän oli repeytynyt joka paikasta irti, että sillä ei paljon tule pintapelillä ollut tekemistä enää. Painetaan vielä tuota toista puolta vähän eteenpäin, niin saadaan pintapellistä vähän nätimpi. Ei ole ihan tommonen noin tylppänokkainen toi, kun se ei kuulu semmonen olla. Sen verran heikosti on täällä konehuoneessa tunkkauspaikkoja, että onneksi on kuitenkin nuo turvakaaret läpituotu tuohon pyöräkoteloon, niin siellä on vähän jäykempi paikka, mistä tunkataan, mutta muuten on kyllä tosi huonosti. Tuolta etupalkin nurkista sitä on vähän se runkoaisoja oijottu ja sielläkin on vähän heikkoa peltiä vaan, niin se rupeaa antautumaan siellä tunkin toisessa päässä. Toinen pää on matalalla. Ootapas, mä heitän tän kameran pois, mä tuun kaveriksi. Se alkaa näyttää autolla taas. Ei sitä uutta saa, mutta siedettävä kuitenkin. Siellä on syylärit kiinni ja paisarit ja vedet on koneessa. Ja ei kat siinä, kun lasket tunkilta alas takapään kimppuun. Siellä on vielä vähän tehtävä. Mä nyt viikolla oijoin sitä jo vänkärin puolta. Sitä voi vähän parannella, mutta pääpiirteet tässä on ihan ok. Kuskin puolella tää pitää saada vielä nypittyä ulos. Tulee rengas liikaa pihalle. Ja sitten toi kohta tosta. Se on vähän haastavaa, kun ei pääse vastapuolelta. Sinne on tuo turvakaare. Vahvikin lappu hitsattu siihen kohtaan. Niin ei pääse sieltä tunkkailemaan, niin sitten pitää melkein vetämällä nyppiä se.
mut muuten ihan hyvä. Sehän olis sunnuntai. Lähetään taas Opelia napuloimaan läjää. Eilen saatiin pääpiirteittäin se oiottua. Pintapuolet ja ajettiin nosturille se ja katsottiin vähän auto alta, niin sieltä löytyi revennyt Panhardin korvakkeet korin puolelta, niin ne täytyy tänään askareilla kuntoon ja pakoputki siellä on niin läjässä akseliylitys, että se täytyy vaihtaa ja eiköhän me laiteta akselialitus siihen. Se ei ole putke alin kohta edes tällä hetkellä, jos sinne vaikka tekee alituksen. Semmosia olisi luvassa. Kardanikunkku ajetaan ensi viikon loppuna, siihen on se 4 päivää olisi aikaa, jossa täytyy vaihtaa tuulilasit ja käydä vielä autoa testaamassa ja maalata se ja renkaita pyöritellä ja on siinä vielä hommaa. Toki meillä ei ole mikään kiire sinne pelipaikoille, että sunnuntaina vasta täytyy olla paikalla, mutta tuli vähän semmoista toivomusta mekaanikon suunnalta, että olisi kiva käydä katsomassakin siellä. Että katsotaan, lähdetäänkö torstaina vai perjantaina sinne päin. Ja sit sunnuntaina ajellaan itse. Tosin, jos auto osoittautuu testeissä niin huonoksi, että ei sillä pysty niinku siellä ajamaan hyvin, ettei saa mitään tuntumaa siihen ja siinä on ollut vähän takapään liukkautta ongelmana, että se kun lähtee luisuun, niin sitä ei pysäytä enää sivusuunnassa mikään, että se on niin liukas se takapää ja niin se tuntuu olevan eilen, mitä tallin pihassa kerkesin testata muutaman mutkan siinä, niin siinä oli just semmonen ongelma. Tosin se on se Panhardin irti repeäminen, se antaa niin paljon perää, että kori pääsee elämään sivusuunnassa, että sekin tekee osakseen sen. Huomattiin vasta jälkeenpäin se Panhardin tilanne, niin kokeillaan nyt, kunhan saadaan se tuettua sinne ja hitsottuu hyvin se, niin muutama mutka siinä kokeillaan, että onko siinä vielä sitä ongelmaa. Ja uudet renkaat tuli taakse tilattu, nuo aika nurkat syöty pyöreiksi, että sieltäkin tulee huonopito osakseen. Ja vetopitoa siinä kyllä tuntuu olevan, mutta se on se sivuttainen pito tällä hetkellä vähän ongelmallinen. Sehän on omalla keulallaan, niin sekin tekee kyllä sitä, että se ei toimi ihan ideaalisti se keula. Et sinne jos laittaisi tolppakeula ja vähän säätelisi kulumia mieluiseksi, niin varmasti olisi paljon parempi. Mut mennään nyt näillä. On vähän tuo aikataulu rajoitteinen, että ei kerkiä kyllä niin isoja muutoksia tekemään, että jos se tosiaan testeissä osoittautuu niin huonoksi, ja mä luulen, että märällä se vielä korostuu se ongelma, niin heitetään kuitenkin ilmoittautuminen sisään ja katsotaan maanantai-tiistai akselilla, että joudutaanko me perumaan se sitten, että se jää nähtäväksi, katsotaan viikolla se ja sitten jos sinne ei lähdetä ajamaan, niin lähdetään katselemaan, minkälaista kalustoa sillä tänä vuonna on. Säästellään sitten Opelia johonkin toiseen kilpailuun. Ensi kuussahan olisi Paltasella taas EVK-sarja 2-päiväinen osakilpailu, että se voisi olla yksi mahdollisuus. Tai sitten ihan kokonaan säästäisi auton ensi vuodelle. Tekisi esimerkiksi vaikka kardanikunkkuun siitä mieluisen kamppeen, millä pystyy oikeasti sitten ajamaan. Siinä nyt on koneessa muutama puutos.
mille pitäisi tehdä erinäisiä asioita, että siitä saisi oikeasti kilpailukykyisen moottori. Sillä on kyllä hyvät rojut sisässä, mutta on siellä puutteitakin. Niistä ehkä sitten lisää myöhemmin. Myöhemmillä videoilla, ja jos auto jää suojaan, niin niille tullaan varmasti tekemäänkin jotakin sitten, että ei sitä tommoseksi sitä ei kannattaisi jättää. Mut hypätään tallille ja vilikastaa auto alle. Siinä näkyy Panhardin kunto. Autoa kun heiluttaa, niin heiluu koko lattia, se on alkanut murtumaan tuolta jo. Tuo jo on jo pitempään ollut. Nuo on tullut sitten ihan vasta. Alkavaa siinä on ollut jo pitkään. Pakoputki on tuolla akselin välissä melko länässä. En tiedä miten se näkyy tuohon kameralle, mutta on läjässä. Ne siinä olisi nyt kriittisimmät, mitä me ruvetaan laittamaan. Sitten ruvetaan säätämään pikkusen tuota alustan korkeutta ja semmosia pieniä juttuja. Semmonen sieltä lähti pois. Nyt se tulee. Kori on tunkattuna niin ylös kuin vaan se tulee ja laitetaan tosta akseli ali tulemaan. Se ei jää alimmaksi kohaksi, niin se mahtuu kyllä olemaan siellä, että se on linkkikorvakot alempana kuin pakoputki. Toki auto alhaalla se tulee hölmön näköiseksi, kun se putki tulee sieltä sen verran alas tosta, että mutta se täytyy tälleen rakentaa, että se mahtuu olemaan. Panhardi nyt on tuettuna sinne jämäpaloja, mitä löytyi. Lootua hitsattu sinne. Eiköhän se kestä ainakin se yhden kisan, mitä tämä auto todennäköisesti meillä on. Nyt ruvetaan putkeen, siinä on jo palaset valmiina. Se nostetaan tuonne pohjaan siihen pikku käyrä vielä ja vaimennin sitten siihen kiinni ja vaimennin koriin kiinni. Eiköhän se siinä vältä sen mitä tarvii. Siellä olisi putki läjässä. Siellä on 5 milliä tilaa akseliin tällä hetkellä ja kumityynyjen varassa ja sitten on joustokin. Se pitäisi mahtua siinä olemaan ihan huoletta. No näähän ne suunnitelmat muuttuu vielä lennossa. Laitettiin sittenkin tuonne akselin ylityksenä toi. Peräpäätä pitäisi laskea vähän alaspäin. Niin putki tulisi pikkusen vielä alemmaksi siinä. Ja se laitettiin paikalle ja tuumailtiin tossa, että vähän liian alas se tulee, niin nyt tehtiin pikkusen vasaralla tilaa tuonne pohjaan, että se ei ihan pääse lyömään. On se 5 senttiä nyt varmaan ylempänä, mitä se oli tuo putki, että kyllä se pitäisi nyt jo mahtua tuolla olemaan akselin päällä. Ja jos ei mahu, niin kyllähän se tilansa tekee sinne. Ei se paljon enää lyttyyn sitä kyllä lyö, jos lyö ollenkaan tuossa kahdelleen pompittiin kontin päällä, niin ei se ainakaan siinä osunut, että se oli lähestulkoon kyllä pohjissa tuo jousitus. Tarkistellaan sihin keinuvivut. Niitä on hyvä välillä katella, ettei ole säröillä. Edellisessä autossa saatiin 4 säröitettyä ja tässäkin on ollut joskus sitä ongelmaa, niin tarkistetaan nyt ennen kunkkua vielä. Nyt elätään tiistai päivää ja
Auto alkas olemaan ihan jees mallilla. Takanurkat tuli turailtua vähän jotenkuten läjää, että eivät ihan lepaata. Takakaaret siihen joutuu vielä jostakin tynnyristä vaikka levittämään. Ne on niin, nuo posket on niin sisässä, että kyllä sillä pystyisi jo ajamaan, mutta se on siinä, että jos pikkunenkin koppasu tulee toiseen kilpakumppaniin, niin se on rengasrikki saman tien. Levitetään nyt muutama sentti niitä kaiken varalta. Käsijarrukahva tuli muutettu erilaiseksi. Nyt sitä pystyy jopa käyttämään. Edellinen oli melkein poikki ja se tuli ihan niin kuin kirjaimellisesti syliin asti. Niin nyt on ihan jämäkkä toi. Penkin raudat tuli vaihdettua korkeampiin niillä yleismalli matalilla kiskoilla, niin en nähnyt tuolta oikein ajaa. Siinä se nyt olisi pääpiirte, että mitä sille on taas tullut touhuttua. No tuulilasi vaihteli aamulla, ei tullut mitään kuvattua siinä, kun alkaa olla vähän hässäkkää tässä. Vielä pitäisi paljon touhuta. Siinä olisi renkaita, mitä sinne pitäisi vaihella. Linglongilla mennään tämäkin auto. Eessä on misukkaa. Yksi varapyörä ja sitten toinen varapyörä täytyy pyöräyttää vanteille vielä. Näytti olevan osallistuja. Listatkin julkioit. Olisiko ollut 536-538 jotakin semmoista osallistujaa. Että ihan hyvä määrä on taas. Hyvät kapinat tulossa. Mutta ei siinä, täytyy jatkaa noita vippojen tarkistelua ja samalla säätää venttiilit ja uusi venttiilikopa tiiviste. Se oli Suonenjoella, niin siellä oli kanssa keinujen kanssa vähän ongelmaa, niin on vähän ylikiristetty tiivistetty korkkitiiviste, niin se vuotaa pitkin lohkoa. En tiedä miten näkyy. On rötvännyt koko koneen huoneen. Ei siinä. Katsotaan mitä taas seuraavaksi kuvataan. No vai joo. Vihdoin ollaan siinä tilanteessa, että saa heittää värit niska. Onhan tuossa tullut tehtyä tätä autoa. Nyt ei ole kyllä tullut kuvattua mitään väliklippiä mistään vaiheesta, kun on ollut vähän se hässäkkä. Tänäkin aamuna lähdin heti hakemaan maalia ja näppäsin sen jälkeen sitten tynnyristä nopeasti vaan tommoset kaarenpätkät siihen, että pikkusen on tuo rengas tuolla suojassa ja onhan se nyt laillinen sääntöjenkin mukaan. Renkaat ei tule ulkopuolelle. On ihan kelvolliset, vaikkakin ne rumaat, mutta saa nyt tähän hätään kelevata kyllä. Heitetään maalit niskaan ja viimeiset pikkujutut tälle päivää. Huomenna aamuna vielä käyn vaihtelemassa nuo renkaat taakse. Uudet. Sisuurit tulee tänään, joutu tilaamaan ne. Niin ne menee huomiselle ja sen jälkeen auton pakkaus ja lähdetään käymään testaamassa. Testaamassa Paltasella muutama testilähtö, että tämä video katkeaa tähän, jos ei kuulu testeistä mitään. Niin sitten on kaikki hyvin ja ollaan menossa kohti kardanikunkkua. Mutta jos sieltä tulee jotakin pätkää tai muuta, niin jatketaan sitten siitä videota, että mitä siellä on käynyt ja mahdollisesti ja korjataanko vai luovutetaanko tältä vuotta.
jätetään auto jemmaa ensi vuotta varten.